Esittelyssä liiketila Haapaniemenkadun ja Minna Kantinkadun kulmassa Kuopion ydinkeskustassa. Liiketila sijaitsee keskeisellä paikalla Kuopion keskustassa kauppakeskus Minnaa vastapäätä. Muutaman 100 metrin säteellä on myös Kuopion tori ja useita muita kauppakeskuksia. Alueella on paljon pysäköintimahdollisuuksia niin pysäköintihalleissa kuin kadun varrella. Liiketilan pinta-ala on 124 metriä ja kadunpuoleiset seinät ovat yhtenäisellä ikkunapinnalla. Ylä- ja alatasanteen välissä on porrastus. Tila on valo- ja kattoratkaisuineen arkkitehdin suunnittelema ja soveltuu hyvin monenlaisiin käyttötarkoituksiin. Lattiassa on yhtenäinen Carrara-marmori, joka on tällä hetkellä osittain peitetty parketilla. 2 seinällä on leveä honkapaneeli. Tilassa on 2 erittäin tehokasta ilmanjäähdytintä. Ikkunoissa on reiitetyt säleverhot, jotka tuovat tarvittaessa näkösuojaa. Ylätasanteen puolella on suuri sähkökäyttöinen aurinkomarkiisi. Neuvottelutila muuntautuu moneen muuhunkin tarkoitukseen. Pieni huone toimii hiljaisena työskentelytilana tai vaikkapa varastona. Takaovesta pääsee sisäkautta autohalliin ja jätteiden huoltopisteeseen. Sosiaalitiloihin kuuluvat pieni keittiö varastoineen sekä saniteettitila. Liiketila on valmistunut vuonna 2000 ja siinä on liikehuoneistokohtainen koneellinen ilmanvaihto, joka mahdollistaa suurenkin asiakasmäärän.